tänä jouluna yksinäisyys korostuu ja se voi tuntua todella kurjalta ja ikävältä. Meidän on hyvä muistaa pitää yhteyttä toisiin ihmisiin, vaikka soittamalla tai laittamalla viestiä. Ja tänä jouluna niin muistetaan myös niitä kaukaisempia sukulaisia tai tuttavia. Jos koet itse yksinäisyyttä, niin voit kokeilla myös lähteä vaikka ulos luontoon liikkumaan ja siellä saatat kohdata toisen ihmisen ja nähdä hymyn tai katseen ja sopivalla etäisyydellä kuitenkin. Joitakin auttaa myös se, että katsoo esimerkiksi jotain TV-sarjaa ja ehkä siinä kokee yhteyttä toisiin ihmisiin tai vaikka musiikin kuuntelu tai soittaminen tai joku muu semmoinen tekeminen, mikä helpottaa sitä omaa olotilaa. Muistetaan myös, että auttavat puhelimet palvelee joulun aikaan.